Taustalla näkyy renessanssiaikainen basilika eli kirkko Santo Spirito. Nimi tarkoittaa pyhää henkeä. Kirkko on valmistunut vuonna 1487 eli yli 40 vuotta alkuperäisen suunnitelman teon jälkeen. Johtavana arkkitehtina suunnittelussa on ollut Filippo Brunelleschi, italialainen arkkitehti ja kuvanveistäjä. Tämä Santo Spirito on Brunelleschin viimeisin työ. Brunelleschi kuoli 1440-luvulla samana vuonna, kun ensimmäiset pylväät tämän kirkon rakentamista varten toimitettiin. Eli hän ehti nähdä vain kirkon rakentamisen alkuvaiheet. Brunelleschin tunnetuin työ on Firenzen tuomiokirkon kupoli. Brunelleschin kuoleman jälkeen Santo Spiriton suunnittelua jatkoivat Antonio Manetti, Giovanni da Caiole ja Salvi de Andrea. Tässä vaiheessa suunnitelmaan tuli muutamia muutoksia. Kuten näette, julkisivu on varsin yksinkertainen ja vaatimaton. Sitä ei ole viimeistelty. Se on 1700-luvulle asti ollut kivinen, jolloin se sitten rapattiin tällaiseksi. Sitten sisäpuolelta, vaikka tosiaan niin kuin ulkopuolelta on varsin yksinkertainen, niin sisäpuolelta Santo Spirito on yksi Firenzen varhaisrenessanssin hienoimmista rakennuksista. Varhaisrenessanssille tyypilliset piirteet näkyy varsinkin tässä rakennuksessa tosi selvästi. Näitä piirteitä on selkeys, näkyy väreissä ja muodoissa. Sitten symmetrisyys, eli esimerkiksi pylväskäytävät, niin ne on molemmin puolin samanlaiset. Sitten harmonisuus, eli näkyy väreissä ja se on myös valoisa sisältä. Sen lisäksi siellä on geometrisia muotoja ja matemaattiset teoriat ja perspektiivilait on käytössä tässä. Eli Brunelleschi kehitti tätä perspektiivilakia. Sitten siellä on avoimet pylväskäytävät tuolla sisällä ja se oli siis tyypillistä renessanssiaikaan. Roomalaiset pylväät, eli ihanteet on saatu antiikin Roomasta. Myös niin kuin Brunelleschille nämä holvikaaret ja pylväät oli hyvin tyypillisiä. Pohjakaava tässä tuolla sisällä on, tai siis tässä Santo Spiritossa pohjakaava on latinalaisen ristin muotoinen ja matemaattisen tarkasti suunniteltu. Eli siinä on käytetty semmoista firenzeläistä kyynärää, joka on perusyksikkö, johon kaikki rakennuksen muut mitat perustuu. Esimerkiksi tuolla sisällä on semmoinen kupolilla katettu neliö, jonka sivun pituus on 22 kyynärää ja keskilaiva on täsmälleen 4 kertaa sen pituinen. Sivulaivojen kaaret on 1/4 tästä kyynärästä, eli perusyksiköstä. Kaikki osat tässä kirkossa on loogisessa suhteessa toisiinsa ja kokonaisuuteen. Kirkossa on 38 sivualttaria, jotka on koristeltu 1400- ja 1500-lukujen taiteilijoiden maalauksilla ja veistoksilla. Ja kirkon yhteydessä on myös luostari. Eli Santo Spirito on Firenzen kirkoista sellainen, jossa näkyy kaikkein selkeimmin varhaisrenessanssin arkkitehtuurin piirteet, ja sitä pidetään myös Brunelleschin kaikkein viimeistelyimpänä työnä. Kiitos.